ehkä niin kuin se, että musta on vaan tosi tärkeää, että tästä puhutaan. Kyllä. Musta on tosi hienoa, että sä oot nostanut tätä, vaikka mä seurasin esimerkiksi sitä sun edellistä aiheesta käytämään keskustelua, että siitä on tullut, tulee lunta tupaan välillä, mutta musta on tosi tärkeää, että tästä puhutaan. Ja sit, meillä on niin kuin mun mielestä, kun mä tuossa aikaisemmin sanoin, että me ollaan niin kuin tietoisesti, historiallisesti rakennettu tätä niin kuin myönteistä rahapelikulttuuria, niin on tärkeää muistaa, että me pystytään myös muuttamaan sitä. Kun se ei ole mitään geneettistä, se ei ole mitään, mihin me ollaan synnytty, vaan se on rakennettu kulttuuri. Se pystytään myös purkamaan. Ja sitä varten meidän pitää tiedostaa se ongelma, meidän pitää puhua siitä. Ja meillä on niin kuin jollain tapaa mun mielestä nyt tosi tärkeä momentum tähän asiaan. Että mä oon itse työskennellyt tämän asian parissa semmoinen 12 vuotta suurin piirtein, ja koskaan tästä ei puhuttu näin paljon. Kyllä. Ja koskaan ihmiset ei ole ollut yhtä tietoisia siitä, että mitä on rahapeliongelmat ja minkälaiset asiat niitä aiheuttaa. Meillä kokemusasiantuntijat, jotka on tullut silloin pari vuotta sitten, se oikeastaan niin kuin alkoi, niin on tullut omilla kasvoillaan ja omilla tarinoillaan ulos, niin he on niin kuin konkretisoinut, ne on tuonut sen niin kuin ongelman iholle, ja on oikeasti se on semmoinen asia, joka on muuttanut tätä tilannetta ihan totaalisesti. Ja se vähentää stigmaa, se helpottaa sitä kautta niin kuin avun hakemista, mutta se myös muuttaa sitä kulttuuria. Mm. Mutta se tavallaan niin kuin meidän täytyisi vaan, se ei muutu myöskään niin kuin itsestään. Ei niin. Et jos me mietitään vaikka tupakointia, miten yleistä se oli vielä vaikka parikymmentä vuotta sitten. Ja sitä pidettiin ihan normaalina. Jos me katsotaan, että mikä on tupakan kulttuurinen asema nyt tänä päivänä, niin se on täysin erilainen. Mutta sen eteen on tehty töitä. Sen eteen on tehty tiukkoja päätöksiä. Sitä ei ole jätetty tupakkayhtiöiden tai kansalaiskeskustelun varaan, vaan sitä on niin kuin ohjattu lainsäädännöllä ja niin kuin rakenteellisilla uudistuksilla. Ja tupakointi on vähentynyt ihan niin kuin valtavasti. Se on mun mielestä niin kuin loistava esimerkki siitä, että me voidaan muuttaa näitä asioita. Mm, kyllä. Ja se muutos alkaa siitä, että me niinku myönnetään, että meillä on tämmöinen ongelma, ja tämä on niinku yhteiskunnallinen ongelma, tämä on kansanterveydellinen ongelma, tämä ei ole yksilöiden ongelma pelkästään. Et yksilöt kantaa ne haitat ja sen taakan, mutta tämä on niinku yhteiskunnallinen ja kansanterveydellinen ongelma. Tervetuloa, Inka. Kiitos. Kiitos, hauska olla täällä. Ootko ennen esiintynyt Twitchissä? En ole, tämä on ihan ensimmäinen kerta. No niin, hienoa. Me ollaan Inkan kanssa harjoiteltu tätä tekniikkaa jo katsojat, että elkää pelää. Kuuluuko Inka ääni suht yhtä kovaa kuin mulla? Mä vielä sen kysyn, niin jos sä puhut vähän jotain. No niin, mitäköhän tässä pitäisi puhua? No niin, hyvä, hyvin kuuluu. Toi oli just tarvittava. Noniin. Hyvä. No niin, tervetuloa. Tätä on paljon odotettu täällä Twitchissä, ja täällä on aika paljon ollut keskustelua niin kuin aiheesta uhkapelit ja pelihaitat ja veikkaus ja nettikasino ja Malta ja kaikkea siihen liittyvää. Ja myös on puhuttu paljon niin kuin näistä hoidoista ja peluurista, ja että se on aika yleinen aihe täällä Twitch-skeneissä, koska täällä on tosi paljon on niin kuin kasinomainostamista ja niitä niin kuin moni striimaa ja pyörittää kasinojuttuja, se siksi ehkä on semmoinen aika iso aihe täällä Twitchissä. Mikä se oli? Hei, ota X00, mikä se oli se nappi sille fullscreenille? Mun pitää yksi juttu vielä tehdä. Noniin. Ootas, mä katson, joku neuvoo mulle nyt. Mikä nappi oli fullscreen? F11. Noin, noniin, nyt on täydellä. Mutta ihan ensimmäisenä kiinnostaisi, että kuka sinä olet, ja minä nyt tiedän, mutta minun pitää tälleen kysyä, niin katsojat saa tietää kanssa. Kuka sinä olet ja mitä sinä teet, ja sitten voidaan edetä aiheisiin. No niin, mä oon Inka Silvennoinen. Mä toimin yksikön päällikkönä sekä Peluurissa että Sininauhaliiton pelihaittatyön kokonaisuudessa, johon kuuluu sitten Peluurin palveluiden lisäksi tieto- ja tukipiste-tiltti ja sitten digipelaajille suunnattu Restart-ohjelma. Ja meillä on siis aika laaja valikko erilaisia peliongelmiin tarkoitettuja palveluita sekä pelaajille että läheisille. Mä oon toiminut tässä hommassa nyt sellainen reilu 3 vuotta.
ja sitä ennen on tehnyt sitten pelihaittojen ehkäisyä. Joo. Noin 9 vuotta. Ehkä sanottakoon tässä alkuun sen verran, että ainakin tuolla tutkimuskentillä on nykyään tapana ilmoittaa omia sidonnaisuuksia heti alkuun, jotta kuulijat voi sitten arvioida vähän sitä kerrottua siihen nähden. Eli pelurin rahoitushan tulee kokonaisuudessaan veikkauksen tuotoista. Eli on tällainen sidonnaisuus. Itse olen kuvannut sitä joskus niin, että mä räpiköin siellä meidän rahapelijärjestelmän eettisen ristiriidan syvässä päässä, eli tarkoituksena, ja tosiaan autetaan ongelmallisesti pelaavia, mutta tuotot tulee sitten sieltä veikkaukselta ja sitä myöten myös pitkälti ongelmallisesti pelaavilta. Joo. Miten sä koet ton itse? Onko se varmaan aiheuttaa välillä niin kuin harmaita hiuksia? Kyllä, joo. ei vielä. Hämärä valaistus, niin ei näy. Eihän se ihan ongelmatonta tietenkään ole, ja kyllähän se tavallaan aiheuttaa erilaisia haasteita sekä meidän ihan käytännön asiakastyöhön, eli se saattaa näkyä asiakastyössä siinä, että asiakkaat haastaa sitä rahoitusta ja pohtii, että ollaanko me luotettava taho. Mm. Onneksi sitä kuitenkaan nyt ei jatkuvasti tapahdu, ja sitten ihan sitä, että meidän uskottavuusasiantuntijana on tietenkin helppo sinällänsä haastaa, kun on näin vahva sidonnaisuus. Käytännössähän Veikkaus ei tosiaan osallistu millään tavalla meidän operatiiviseen toimintaan, viestintään, vaikuttamistyöhön, mutta silti se rahoitus sieltä tulee. Eli meidän taustaorganisaatiot kuitenkin, Veikkaus ei ole niin kuin meidän taustaorganisaatiot on sitten Sininauhaliitto ja A-klinikkasäätiö. Joo, no niin. Varmaan semmoinen iso kysymys voisi olla. Antakaa vaan ihmiset tulla. No hei, täältä tuli ensimmäinen hyvä kysymys. Ensimmäinen kysymys Inkalle. Kuinka paljon teidän peliongelmaisista on ilmoittanut kasinoihin liittyvien Twitch-live-lähetysten vaikuttavan heidän peliongelmiin? Tilastotietoa ei ole. Tätä ei erikseen mitenkään meidän tilastoissa näy, mutta kyllä meillä asiakastyöntekijät on kertonut, että monet asiakkaat kertoo sen liittyvän. Joo. Ja sitä näkyy jatkuvasti enemmän. Et se voi olla sitä, että ollaan ikään kuin sen kautta ajauduttu sit siihen peliongelmaan tai on lähdetty pelaamaan. Tai sitten se voi olla sitä, että ne on ollut mukana esimerkiksi retkahduksissa tai tämän tyyppisissä tilanteissa. Et kyllä niillä on oikeasti iso vaikutus. Joo. Hyvä kysymys Vertiltä. Varmaan mä ajattelin, että ihan se iso aloitus voisi olla, että no, miten iso ongelma Suomessa on uhkapelaaminen ja rahapelit? Minkälaisesta skaalasta puhutaan niin kuin meidän maassa? Mä nyt suunnilleen tiedän, mutta mä ajattelin, mennään kaikkeen vähän niin kuin siltä kannalta, että niin kuin me ei tiedettäisi mitään täällä katsoja. No niin, hyvä. THL väestötutkimuksilla tarkastelee tätä kysymystä 4 vuoden välein. Edellinen on tehty vuonna 2019, ja siinä ongelmallisesti rahapelejä pelaavia oli noin 3%, eli noin 112 000. Joo. Joista sitten tähän samaan lukuun sisältyy ihan peliriippuvuudesta kärsivät, joita oli noin 1,4% väestöstä. Eli nämä väestökyselyt toteutetaan 15-74-vuotiaille, eli tässä skaalassa. Sitten tietenkin on hyvä muistaa, että pelataan myös riskitasolla, eli noin 11%, noin vähän vajaa 400 000 henkilöä pelaa riskitasolla. Eli silloin se pelaaminen ei ole vielä ongelmallista, mutta siitä alkaa hiljalleen syntymään jo haittoja, ja se on sitten ne ei välttämättä ole kauhean pysyviä ja kauhean isoja ne haitat, mutta ne saattaa olla silloin tällöin liikaa hävittyä rahaa tai riitoja parisuhteissa tai sen tyyppisiä. Ja sitten sehän ei koskaan, rahapeliongelma ei koskaan kosketa pelkästään sitä ongelmallisesti pelaavaa, vaan myös isoa joukkoa läheisiä siinä pelaajan ympärillä. Ja näitä rahapeliongelmasta
kärsiviä läheisiä on tämän väestökyselyn mukaan noin 790 000. Eli me puhutaan oikeasti aika isosta ilmiöstä, että kyse ei ole mistään marginaalista, että siellä on muutama, jotka kärsii, vaan meillä on lähes miljoona ihmistä, jotka tavalla tai toisella kärsii siitä rahapelien ja ongelmista. Reilu 100 000 ongelmaista ja 800 000 läheistä. Eli voisi puhua, että miljoona ihmistä jollain tavalla kärsii. Niin. Läheisen kautta tai itse niin kuin omasta pelaamisesta. Joo. Noin 900 000, joo. Plus sitten tietenkin siihen nämä riskitasolla pelaavat. Joo, joo. Eli se on niin kuin massiivinen asia kaikin puolin. Ehkä tämä on semmoinen juttu, mitä itse kun olen ruvennut vähän niin kuin tutkimaan, niin on vähän aina säikähtääkin, että miten isosta asiasta on kyse. Että, kyllä. Että se on niin kuin, miksiköhän se on meidän kansassa niin, miten me sijoittamme, taudutaan niin kuin maailmanlaajuisesti peliongelmissa? Peliongelmissa me ollaan siellä vähän siinä keskitason paikkeilla. Yksi ongelma on se, että sitä on hirveän vaikea vertailla. Eli eri maissa tehdään hyvin erityyppisesti näitä niin kuin väestötutkimuksia, vähän eri mittaristoilla, vähän eri menetelmillä, eli ne ei ole täysin vertailukelpoisia. Mutta sitten jos tarkastellaan ihan niin kuin rahapelikulutuksen näkökulmasta, eli kuinka paljon suomalaiset häviää vuosittain rahapeleihin, niin sitten me ollaan ihan siellä top vitosessa, yleensä ollaan niin kuin kolmantena tai neljäntenä maailmassa. Nyt on toki tietenkin sitten korona vaikuttanut merkittävästi, että se, että mikä se sijoitus tällä hetkellä on, niin se on varmasti sieltä jonkun verran tippunut, koska meillä pelikulutus on niin vahvasti tullut esimerkiksi niissä hajasijoitetuista rahapeliautomaateissa, ja kun ne oli ison osan viime vuotta kiinni, niin se on sit vaikuttanut siihen rahapelikulutukseen ja esimerkiksi veikkauksen tuottoihin isosti. Joo. Mutta miksi me ollaan tämmöistä? Miksi meillä pelataan paljon tai miksi meillä on kohtuullisen paljon rahapeliongelmia, niin siihen on varmasti niin kuin paljon erilaisia syitä. Mutta kyllä mä nostaisin esiin yhtenä keskeisenä on meidän rahapelikulttuuri, joka on niin kuin äärimmäisen niin kuin rahapelimyönteinen. Meillä on rahapelejä joka paikassa. Meillä on niitä kaupoissakin, joskeissa, huoltoasemilla, kännyköissä. Meillä on rahapelimainontaa, meillä on rahapelituotteita. Meillä on niin kuin tavallaan joka paikassa. Aina välillä kuulee puhuttavan, ja mä tiedän itsekin joskus niin sanoneeni, että suomalaiset on lottokansaa, mutta ei se ole meillä mitään geneettistä. Että ei ole olemassa mitään sellaista niin kuin periytyvää geneettistä lottogeeniä, jonka takia me pelataan paljon, vaan meidät on opetettu siihen. Meidät historiallisesti on opetettu pelaamaan. Ja tämä liittyy just siihen, että rahapelaaminen on hirveän arkipäiväistä, se on hirveän normalisoitua. Siitä tavallaan puuttuu sellainen niin kuin jotenkin paheellisuus ja stigma meillä. Se on sitä, että niitä automaatteja on siellä jokaisen kaupan aulassa tai yhdessä koko perhe katsoo lottoa tai mitä ikinä. Lapsille ostetaan raaputusarpoja joululahjaksi ja niin edespäin. Eli se on niin kuin historiallisesti rakentunut tällaiseksi. Ja sitten siihen varmasti liittyy omalta osaltaan myös se, että tämmöiset niin kuin suomalainen voittaa aina tyyppiset sloganit, jossa siis rahapelaaminen sen lisäksi, että se on arkipäiväistä, niin se kiinnitetään niin kuin hyvän tekemiseen. Meillähän veikkauksen tuotot eli rahapelaajien häviöt on perinteisesti jaettu sitten hyviin tarkoituksiin järjestöille, kulttuurille, liikunnalle, taiteelle, tutkimukselle ja sitä kautta ne on myös saanut sellaisen niin kuin hyvän tekemisen leiman siihen niin kuin arkipäiväisyyden lisäksi. Eli on ollut aika vaikea kyseenalaistaa sitä tapaa, miten meillä rahapelaaminen Suomessa järjestetään. Toi oli hirveän hyvä pointti. Se on niin kuin, sen muistaa ihan lapsuudesta, että joku lottolähetyksen seuraaminen, niin sehän oli sellainen perheasia. Ja yhdessä tehtiin lottorivejä ja jokainen sai vaikka yhden rivin valita. Ja se on niin normalisoitua,
se pelaaminen meidän yhteiskunnassa. Silloin vielä kun itse olin nuori, olin vaikka 15, niin lähes kaikki pojat pelasi vaikka lähikauppojen näitä pelejä, tuplapottia ja mitä siellä oli. Ja se oli ihan niin kuin täysin normi asia. Nykyään sitä jo katsottaisiin vähän, niin kuin, että on se muuttunut jonkun verran. Kyllä. Mutta se on minusta se niin kuin edelleen ihan supernormali soitua. Itse vähän niin kuin pelkään sitä, kun just täällä Twitchissä on niin kuin paljon tätä kasinomainontaa. Se tekee sitä samaa. Eli jos sä katot vaan 5 tuntia, kun toinen pelaa 10 euron panoksella jotain peliä, ja se vaan ei ilmekään värähä, vaikka se pelaa ja pelaa sitä. Että se katsoja hiljalleen niin kuin ei enää niin kuin ajattele niin kuin normaalisti siitä pelaamisesta, koska se on niin pitkäkestosta ja siinä voi helposti niin kuin harhautua minun mielestä niin kuin ajatukset. Vähän samalla tavalla kuin tämä veikkausasia, mitä sä puhuit. Kyllä, joo, ja eikä näitä, niin kuin, toki kun meillä on tällainen rahapelijärjestelmä, kun meillä on, niin me joudutaankin tarkkailemaan veikkausta niin kuin omanaan, ja toki kun se on valtio-omisteinen yhtiö, niin meidän pitää niin kuin voida vaatia siltä enemmän tietyllä tapaa, ja koska sen EU:n suuntaan sen keskeisin niin kuin perustelu sille, että meillä on monopolijärjestelmä, niin on se rahapelihaittojen ehkäisy ja vähentäminen. Mutta siis kokonaisuudestahan tässä on kyse. Meillä on että ei me voida tarkastella sitä pelkästään, että veikkauksen tuotteet ja mainonta, vaan se kokonaisuus. Ja meillä on niin kuin historiallisesti luotu äärimmäisen hedelmällinen maaperä sille, myös sille sitten niin kuin monopolin ulkopuolisten yhtiöiden markkinalle. Joo. Kun me ollaan niin kuin opetettu pienestä lähtien vähän siihen niin kuin rahapelikulttuuriin ja rahapelaamiseen, niin täällä on tavallaan silleen hyvä markkinapaikka. Otetaan tuosta yksi kysymys. Tämä tulee Teukalta, joka on tämmöinen yksi Suomen suurimpia kasinostriimaajia. Tekee sitä niin kuin täyspäiväisesti ilmeisesti. Hän kysyy, onko peluurilla intressit auttaa laadukkaasti, kun toiminnan rahoitus riippuu asiakkaiden määrästä eikä hoidon laadusta kautta tuloksista? Ihan hyvä kysymys. Kyllä meillä on intressiä sitä, paitsi meidän rahoitus ei ole sidoksissa siihen, että kuinka paljon meillä on asiakkaita tai kuinka paljon veikkauksella on esimerkiksi tuottoja. Eli nämä ei niin kuin ole toisiinsa sidoksissa. Että kyllä meillä kiinnitetään valtavasti huomiota siihen työn laatuun ja sen arviointiin. Ja esimerkiksi meidän pelipoikki-ohjelmassa niin pystytään ihan tutkimuksellisestikin näyttämään toteen, että se on vaikuttavaa ja parantaa merkittävästi osallistujien tai läpikäyneiden elämänlaatua ja vähentää pelaamista. Mutta toi on siis, niin kuin tuossa alkuun sanoin, niin ei ole ongelmaton tämä rahoitusmuoto. Et jos vähän tarkastelee sinne taaksepäin, että pelurihan on perustettu 2004 ja silloin kun peluri perustettiin, niin rahapeliongelmista ei juurikaan puhuttu. Tilanne oli todella erilainen kuin tänä päivänä. Ei se juurikaan kiinnostanut ja sille ei myöskään, sille silloin aikoinaan on etsitty erilaisia rahoitusmuotoja, mutta tällaiseen on sitten päädytty, kun se olisi jäänyt muuten perustamatta. Meidän nettisivuilta, pelurin nettisivuilta löytyy usein kysytyistä kysymyksistä, että jos haluaa käydä katsomassa, niin sieltä löytyy tähän liittyviä pohdintoja. Joo. No, minkälainen systeemi peluuri on ja minkä verran sinne hakeutuu ihmisiä, minkä verran ihmisiä käy hoitoja läpi? Ja mua kiinnostaisi tämmöinen, ja vaikka että siihen voisi liittää vielä, että no kuinka, selviääkö teidän jostain tutkimuksesta vaikka, että kuinka iso osa on tullut niin kuin veikkauksen asiakkaita tai jotain ulkomaalaisten nettikasinojen tai vähän niin kuin tämmöistä kokonaisuutta. Voit oikeastaan aloittaa ihan mistä haluat kulmasta, mutta mua kiinnostaa se teidän systeemi. Joo, eli peluri on siis palvelukokonaisuus, joka tarjoaa sähköisiä maksuttomia palveluita, joita voi käyttää nimettömänä. Me tarjotaan siis tukipalveluita
varsinainen niin kuin hoito järjestetään sitten kuntien taholta, eli rahapeliongelmien hoito kuuluu kuntien velvollisuuksiin, eli järjestöt eivät voi hoitaa. Okay. Hoitaa vaan tämmöistä niin kuin eri tasoista tukea. Joo. Ja suurin volyymi meillä tulee tuolta pelurin auttavasta puhelimesta ja chatista. Se on pelurin auttava puhelin on auki arkisin 12-18 ja sinne voi tosiaan soittaa maksutta ja täysin anonyyminä. Ja vuosittain peliongelmia koskevia puheluita tulee semmoinen 2000. Joo. Ja tämä sisältää sitten sekä pelaajat läheiset että sellaiset pienen määrän sellaisia ammattilaisia, jotka soittaa niin kuin konsultointipuheluita sellaisissa tilanteissa, jossa oma asiakas on sitten ongelmallisesti pelaava tai hänen läheinen. Joo. Eli sinne tulee noin 2000. Sitten meillä on pelipoikki-ohjelma, joka on sitten tämmöistä vähän pitkäkestoisempaa, tavallaan vahvempaa tukea, se on siis 8 viikkoa kestävä tämmöinen nettipohjainen ohjelma, joka sisältää sekä semmoista itsenäistä työskentelyä että viikoittaisen puhelun oman terapeutin kanssa. Ja se on jaettu 8 erilaiseen teemaan, joita sitten systemaattisesti mennään eteenpäin. Se pohjautuu motivoivalle haastattelulle ja kognitiiviselle käyttäytymisterapialle. Joo. Sitten meiltä löytyy tehostartti, tai oma peluuri, joka kirjautuminen on tuolta pelurin nettisivuilta. Siellä on sähköistä vertaistukea tarjolla kirjautumisen takana. Ja sieltä löytyy myös tämmöiset tehostarttimuutokseen ryhmät, jotka on sellaisia 7 viikkoa kestäviä ohjattuja ryhmiä, joka pohjautuu sitten vertaistukeen, mutta myös siihen niin kuin ammattilaisten ohjaukseen. Sitten chatti unohtui tuosta välistä, se vastaa hyvin samaan tarpeeseen kuin tuo päivystyspuhelin, mutta toimii sitten sieltä pelurin nettisivujen kautta chatti-ikkunasta, ja se on maanantaisin, keskiviikkoisin ja perjantaisin 12-15. Sitten me tietenkin löytyy ihan tosi paljon myös semmoisen niin kuin itsenäiseen työskentelyyn. Pelurin nettisivuilta löytyy paljon tietoa peliongelmista. Sieltä löytyy erilaisia peliongelmatestejä, joita voi käydä tekemässä, voi arvioida omaa pelaamistaan, se haitallisuutta. Sieltä löytyy paljon vinkkejä, vaikka nyt sitten, että minkälaisia esto-ohjelmia on, jos haluaa blokeerata itseltään tämmöiset niin kuin nettikasinot, tai miten estää itseltään rahapelaaminen arkisissa ympäristöissä, kaupoissa ja niin edespäin. Sieltä löytyy myös toipumisen tueksi paljon tietoa. Eli se on myös niin kuin tärkeä osa sitä pelurin toimintaa, ei pelkästään se, että me autetaan, mutta me myös tuotetaan tietoa. Ja sitä tietoa aina kerätään vuosittain julkaistavaan vuosiraporttiin, josta löytyy sit tosi paljon tilastotietoa siitä, että mitä me ollaan tehty ja ketä me ollaan kohdattu. Ja se on niin kuin hyvä semmoinen tietolähde siitä meidän toiminnasta, että ne löytyy kaikki sieltä pelurin nettisivuilta, että jos ne kiinnostaa. Me toimitaan siis, peluri toimii osana peliklinikan kokonaisuutta. Meillä ollaan täällä Hakaniemessä ja siihen sitten pelurin lisäksi kuuluu nämä muut Sininauhaliiton pelihaitta. Toiminnot oli Tiltti ja Restartti, mutta sitten tänne kuuluu myös Helsingin ja Vantaan ja Kauniaisten kuntien avohoito ja sitten täällä tehdään tutkimusta ja kehittämistyötä. Ja sieltä, jos tarkastelee joitain näitä meidän selvityksiä esimerkiksi tästä, että minne pelataan ja mikä on niin kuin Veikkauksen ja mikä on monopolin ulkopuolisten yhtiöiden osuus, niin me toteutettiin semmoinen tässä jonkun aikaa sitten, pari vuotta sitten semmoinen selvitys, jossa 3 viikon ajanjaksolta kaikista meidän palveluissa olleilta ja sitten Sosper-säätiön pelirajaton vertaistukiryhmiin osallistuneilta kysyttiin siitä, että missä kanavassa pelaa ja mitkä aiheuttaa ongelmia, niin sai siis valita useampia. Ja sieltä selkeästi näkyy, että noin 79%
koki, että monopolin ulkopuoliset yhtiöt, tässä oli mukana siis Ahvenanmaan Paffi, eli noin 79% koki, että ne aiheuttaa ongelmia, ja noin 69% koki, että Veikkauksen pelipistepelaaminen aiheuttaa ongelmia, ja vähän reilu 60%, että Veikkauksen nettipelaaminen aiheuttaa ongelmia. Ja joo, se mikä, eli kyllä ne niin kuin, että vaikka suomalaiset vaan noin reilu 6% väestötasolla pelaa niin ulkopuolisia yhtiöitä, niin kyllähän se sitten, kun tarkastellaan ongelmallisesti pelaavia, niin se on tosi voimakkaasti niin kuin yliedustettuna tietyllä tapaa suhteessa, joo, siihen, että paljon noin muuten pelataan. Siis voisiko, onko tämä vähän liikaa yleistystä, mutta voisiko siis sanoa, että periaatteessa vaikka Veikkaus rahoittaa sen, niin teidän iso osa teidän työstä ei ole, niin kuin, että kohdistuu myös niin kuin ihmisiin, tietysti ihmiset pelaa monta asiaa yhtä aikaa. Kyllä, joo, ja tämä on hyvä muistaa, että merkittävä osa, kun puhutaan ongelmallisesti pelaavista, niin merkittävä osa on niin sanotusti kaikki ruokasia, eli he pelaa niin kuin, tavallaan monenlaisia pelejä monissa eri kanavissa, eli saatetaan pelata kauppoja, automaatteja, mutta saatetaan pelata lisäksi vaikka kasinopelejä sitten jossain niin kuin, vaikka maltalaisella nettikasinolla. Eli tässä samaisessa selvityksessä niin vain 12% pelasi pelkästään niin sanotusti ulos, ja vain 12% pelasi pelkästään Veikkauksen pelipisteillä. Joo. Ja loput pelasi sitten vähän niin kuin sekä että, tai kaikkia näitä muotoja. Joo, eli se on niin kuin tosi yleistä. Musta tuntuu, että se keskustelu on hirveästi sitä täällä Twitch-yhteisöissä, että niin kuin, vähän niin kuin joko tai puhutaan, että Veikkaus tai nettikasinot, mutta todellisuus, joo, taitaa olla, että kummatkin. Joo, niin kuin aika monessa muussakin asiassa, niin kyse ei ole joko tai, vaan enemmänkin sekä että. Toki tässä on niin kuin hyvä muistaa myös, paljon on käyty ihan hyvääkin keskustelua esimerkiksi Twitterissä siitä, että ikään kuin miten se polku menee, että mistä se pelaaminen alkaa ja mihin se päättyy, tai että onko se ongelmallinen pelaaminen alkanut sitten niin kuin sieltä suoraan sieltä monopolin ulkopuolisilta nettikasinoilta, vai onko se alkanut jostain muualta. Ja kyllähän se niin kuin hyvin perinteinen keissi on se, että aloitetaan, on ehkä aloitettu jo alaikäisenä siellä kauppojen automaateilla, ja sitten se on hiljalleen kehittynyt se ongelma, ja sitten myöhemmin on siirrytty laajasti sitten erilaisille nettikasinoille. Mutta kyllä me niin kuin nuoremmissa ihmisissä nähdään yhä enemmän sitä, että on ehkä aloitettu suoraan sieltä. Joo. Täällä tuli hyvä kysymys nimimerkiltä Hebenaattori, että onko Inka tyytyväinen nykyiseen toimintamalliin auttaa peliriippuvaista, vai onko asioita, mitä haluaisit muuttaa tai lisätä? No voi kuulkaa. Päätit sitten tällaisen avata. Täällä on ihan mahtavia kysymys, mutta mä voin luvata lyhyttä vastausta. Voi kuulma, muuttaisin tosi paljon asioita, jos mä saisin päättää. Ensinnäkin me tiedetään, että ne ihmiset, jotka ottaa peluuriin yhteyttä tai hakeutuu hoitoon peliklinikalle, niin me tiedetään, että he on usein kärsinyt siitä rahapeliongelmasta keskimäärin 7 vuotta. Eli todella, todella pitkään. 7 vuotta, kun ottavat yhteyttä. Ennen kuin hakevat apua. Eli se peliongelma on usein semmoinen, että saa kehittyä tosi, tosi pitkään. Ja siinä vaiheessa, kun haetaan apua, niin ollaan usein jo tosi syvissä ongelmissa. Ja esimerkiksi velat saattaa olla todella, todella isoja. Niin isoja, ettei niistä koko elämän aikana enää sit selvitä. Eli yksi niin kuin olisi se, että vaikka pelurikin on matalan kynnyksen palvelu, ja tänne pitäisi olla mahdollisimman niin kuin helppo ottaa nimettömänä yhteyttä, niin siltikin ihmiset odottaa hirveän pitkään ennen kuin hakevat apua. Eli sitä avun hakemisen kynnystä pitäisi saada madallettua, eli että ihmiset hakisivat aikaisemmin apua. Siihen liittyy monet asiat, siihen liittyy stigma ja häpeä ja tämän tyyppiset asiat, mutta sitten siellä on tosi paljon meillä myös kertomuksia siitä, että on yritetty hakea apua, mutta ei ole tultu kuulluksi tai ymmärretyksi, ei ole löytynyt. On haettu niin kuin julkiselta puolelta terveyskeskuksista, työterveyslääkäristä, monenlaisista eri
eri paikoista, mutta siellä ei ole sit osattu auttaa. Mm. Ei ole tunnettu tätä niin kuin ongelmaa riittävällä tasolla. Ja ihmiselle on jäänyt sellainen kokemus, että jää sit yksin sen kanssa. Joo. Ja, eli tarvittaisiin ehdottomasti tosi paljon lisää ymmärrystä ja osaamista siellä ihan peruspalveluissa, julkisissa palveluissa. THL toteutti just vähän aikaa sellaisen niin kuin kunnille sellaisen kyselyn, jossa selvitettiin, että onko kunnilla tarjolla sitä heidän niin kuin lakisääteisesti heille kuuluvaa palvelua rahapeliongelmiin. Ja suurin osa kunnista sanoi, että heillä on, mutta tosiasiassa esimerkiksi sitä ei näkynyt missään. Sitä ei näkynyt heidän nettisivuilla tai palveluohjauksessa tai muualla. Eli saattoi olla, että kunnassa on ehkä yksi työntekijä, joka on jollain tavalla perehtynyt, mutta siinä on aina myös sit se, että löytääkö se asiakaspalvelu. Meillä on, valtava niin kuin osaamisgäppi tavallaan siellä tämän asian suhteen, ja kunnat myös usein itse myös sen tässä kyselyssä myös, että tarvitaan lisää tietoa. Eli niitä palveluita pitäisi lisätä sinne julkiselle puolelle, että kuntien pitäisi ottaa enemmän vastuuta siitä. Nyt on ollut liian helppoa sysätä tietyllä tapaa se, että no, meillä on peluuri tai on vertaistukiryhmiä, ja meillä on järjestöjä, jotka tuottaa tällaisia palveluita, että on siirretty tavallaan sitä vastuuta sinne, eikä sitten lopulta niin kuin hoidettu sitä omaa tonttia. Toki siinä on tapahtunut paljon parannusta, ja on paljon kuntia, jotka hoitaa tosi hyvin tämän oman tonttinsa tässä suhteessa. Mutta siinä on iso maatieteellistä epätasa-arvoisuutta. Joo. Et etenkin pienemmillä paikkakunnilla se on tosi vaikeaa saada sitä apua. Ja sitten toisaalta ehkä pienemmillä paikkakunnilla voi olla vaikea myös sen häpeän ja stigman takia hakea sitä apua, koska sanotaan, että mennä vaikka paikalliseen terveyskeskukseen hakemaan apua, jos sä tunnet kaikki sieltä, tai että sit on niinku huoli, että se niinku asia paljastuu muille. Toi on, mitä sä sanoit moneen kertaan, toi tommonen häpeä, stigma. Sen on niinku terapeuttina huomannut, että tää on jotenkin harvinaisen vaikea asia ottaa puheeksi terapiassa ja parisuhteessa, ja jotenkin siihen liittyy se tosi voimakas semmoinen, että itse olen tämän tehnyt, niin nyt minä en voi kuin kitua omieni lainojeni kanssa. Ja sitä kautta myös hirmuinen riski tämmöiseen niin kuin itsensä inhoamiseen. Ja harvinaisen niin kuin ärsyttävä ongelma hoitaa siltä osin, että se on niin kuin vaikea myöntää, että minä olen aiheuttanut itselleni tämmöisen ongelman ja minun perhe kärsii tästä. Ja se on semmoinen aika tuttu aihe niin kuin terapiapuolelta, ja jotenkin ihana, kun tästä puhuttaisiin niin kuin enemmän niin kuin yleisellä tasolla, että menee hyvissä ajoin, kun alat huomaamaan, että nyt meni vuokrarahat vahingossa kasinolle tai veikkauksen hommiin, niin että menisi jo siinä kohtaa niin kuin automaattisesti vaikka työterveyteen sanomaan, että hei, mulla on nyt tosi tiukka tilanne, että ei odoteta siitä. Eikö se ole silleen, että aika monesti se velkamäärä on niin kuin kasvanut jo kymmeniä tuhansia, niin kuin tullaan teille? Ja kyllä, ja usein haetaan apua ikään kuin siinä vaiheessa, kun se taloudellisesti seinä on tullut vastaan. Eli sitten kun ei enää, mistään ei saa enää lisää lainaa, jolla voisi rahoittaa pelaamista, tavallaan tulee seinä vastaan. Meillä siis noin 70-80% on pelaamiseen liittyvää velkaa, siis ihan suoraan pelaamiseen liittyvää, ei muuta velkaa. Eli valtaosalla on sitä, ja keskimäärin se yleisin velkasumma on siellä 20 ja 50 tuhannen paikkeilla, mutta ei sellaiset niin kuin 100-200 tuhannen euron velatkaan ole enää mitenkään tavattomia. Eli ne hirveän, siis rahapeliongelma on usein myös velkaongelma. Joo. Ja tietenkin tähän vaikuttaa sit muukin kuin rahapelien tarjonta, että sitten tullaan näihin niin kuin kulutusluottojen ja pikavippien aggressiiviseen mainontaan ja siihen, että niitä saa aivan liian helposti. Eli kyllä niin kuin mun mielestä sen lisäksi, että meillä on paljon tehtävää niin kuin rahapelien sääntelyssä, niin tämä on toinen sellainen niin kuin iso ongelma, johon pitäisi
pitäisi päästä kiinni. Joo, ja joo. Se on siinä on, niin kuin, siinä on tavallaan se, että kyllä alkoholilla tai vaikka muilla päihteillä ne on todella siinä niin kuin, riippuvuusongelmissa voi saada itsensä todella huonoon kuntoon tai hengiltä. Mutta tässä on tietenkin niin kuin, semmoinen, näissä niin kuin, rahapeliongelmassa on paljon samantyyppisiä piirteitä kuin muissa riippuvuusongelmista, mutta se mikä tässä on niin kuin, hyvin semmoinen keskeinen ominaispiirre on just se, ne talousongelmat ja sen ison velan kertyminen. Ja jos miettii, että jos sulla on 200 000, 300 000 euroa velkaa, niin vaikka se rahapeliongelma olisi poistunut, saisi toipunut siitä, saisi saanut siihen apua ja se olisi takana päin, niin sulla on yhä vaan ne velat siinä. Kyllä. Ja ne voi olla siinä koko loppuelämän ja ne haittaa sitä hyvinvointia niin kuin senkin jälkeen, kun se itse ongelma on poistunut. Kyllä. Joo. Se on sellainen asia, josta pitäisi myös puhua enemmän. Tämä on silleen aiheena semmoinen, mikä herättää aivan hirveästi tunteita niin kuin täällä Twitchissä. Ja mä oon Twitterissä ihan samaa. Ja että kun tämmöisestä rupesi puhumaan, niin mä en todellakaan aluksi saanut hirveästi sitä. Oli niin kuin ihan aika jakautunut. Oli toiset sanoi, että ihanaa, että mulla on tuo ongelma, että sä puhut siitä, että mullakin on lainaa ja, tai mun kumppanilla on. Tai sitten tuli semmoisia viestejä, että minun läheinen on tappanut itsensä, koska ei selvinnyt tästä. Sitten toisella puolella on semmoinen, että Ville, miksi sä puhut tuommoisesta asiasta? Että ei tosta saa, vähän niin kuin, että ootpa hölmö, kun otat kantaa tähän asiaan. Että ei saa kyseenalaistaa vaikka jotain asioita. Se on niin kuin tosi semmoista myrskyisää se keskustelu. Mä oon oikein miettinyt sitä, että miksi se on niin niin kuin mustavalkoista ja mikä tässä asiassa on niin älyttömän herkkää verrattuna johonkin muuhun aiheeseen. Mä voin puhua helpommin vaikka omasta mielestäni niin paljon hankalemmista aiheista ja se herättää vaan niin kuin mielenkiintoa ja keskustelua, mutta tämä kasinot, veikkaus, uhkapelaaminen ja aika yleinen väite on, että ihminen päättää itse, mitä se tekee. Että ei tommosia holhoijia tarvita. Se on niin kuin yleisimpiä minulle tulleita, että miksi sä haluat holhota, mutta mun ajatus on ollut koko ajan se, että kun me ollaan niin altistuneita silleen, se on meidän tässä niin, kun niin läsnä koko ajan, niin me ollaan erityisten alttiita myös meidän suomalaiset niin kuin kaikelle sille kotimaiselle ja myös sille ulkomaiselle mainonnalle. Ja mä voisin kuvitella, että jollekin ulkomaalaiselle nettikasinolle, niin Suomi on pienestä koostaan huolimatta aika kiinnostava kohde. Niin kun aika monella on esim. Suomenkielinen asiakaspalvelu kokonaan. Kyllä. Et siinä on nähty vähän vaivaa. Niin. Kyllä. Joo. Mutta jotenkin tuohon niin kuin omaan tahtoon ja vapauteen päättää, niin täytyy muistaa, että kun puhutaan riippuvuusongelmista, puhutaan me sitten alkoholiriippuvuudesta tai rahapeliriippuvuudesta, niin se ongelma on juuri se kyky tehdä niitä päätöksiä ja niitä valintoja. Et jotenkin se, että se hallintahan siinä on vaikeaa silloin, kun sä kärsit rahapeliongelmasta tai rahapeliriippuvuudesta. Silloin sitä on vaikea hallita, silloin on vaikea tehdä niitä päätöksiä. Se tuntuu niin kuin kohtuuttomalta vaatia sellaisilta ihmisiltä, niin kuin, että ota itseäsi niskasta kiinni aina välillä näitä kuuluu. Ja se tuntuu niin kuin, no, henkilökohtaisesti, musta se tuntuu niin kuin loukkaavalta. No, se kertoo usein siitä, että ei ymmärrä sitä, että missä siitä riippuvuudessa on kyse. Sehän on, se on hallinnan ongelma. Ja kun me tarkastellaan ihan vaikka aivotasolla rahapeliriippuvuutta, niin siellä on ongelma, siellä on niin kuin tavallaan kahden tyyppisiä muutoksia. Siellä on siellä mielihyväjärjestelmässä tavallaan ja sitten on päätöksentekokyvyssä. Eli se päätöksentekokyky, rationaalisten päätösten tekeminen on vaikeampaa ja sitten se mielihyväkeskus on toisaalta niin kuin yliaktivoitunut. Ja siellä on niin kuin toimii ainoastaan kaasu ja jarrut puuttuu kokonaan. Joo. Tällä tapaa, jos niin kuin yksinkertaistaa. Ja se on mielenkiintoinen, niin kuin itse olen samaa opiskellut, että periaatteessa uhkapelaaja
niin kuin kokee yhtä voimakkaita tunteita siitä odotuksesta kuin siitä voitosta. Et loppupeleissä se, niin kuin, se, että sä vaikka katot paljon sitä, kun se pyörii se peli, niin aiheuttaa jo se pyörittäminen lähes samaan fiiliksen kuin se voittaminen. Eli se voittaminen ei olekaan niin iso juttu, vaan se kattominen ja se odotus ja se semmoinen mahdollinen semmoinen, niin kuin, että ehkä kohta se voisi tapahtua. Mm. Ja loppupeleissä sitten se ei ylitäkään hirveästi sitä tasoa, se lopullinen voitto, ellei se ole joku ihan megalomaaninen, niin sitten saattaa vähän enemmän mennä sekaisin. Mutta... Niin, ja sitten silloinkin se usein muuttuu vaan uudeksi pelirahaksi. Mm. Et kyllä meilläkin on niin kuin jatkuvasti näitä tavallaan sellaisia tapauksia, missä tiedetään, että on tullut useampikin iso voitto, mutta on aina vaan pelattu uudestaan, ja sitten se on niin kuin ajateltu, että mä saan sen joskus sen ison voiton, ja sitten mä kuittaa mun velat sillä ja sitten on niinku sillä selvä. Mutta sitten ne isotkin voitot menee jälleen kerran ja sitten on ehkä vielä lisää sitä velkaa ja sitten sitä aina yritetään niinku ikään kuin jahdata niitä edellisiä tappioita kiinni, että jos saisi vaikka sen uuden voiton ja lopputulema on se, että se velkamäärä vaan entisestään ja tappiot entisestään kasvaa. Mm. Että sitten se toisaalta niinku se voittokaan ei, sekin menettää merkityksensä, että sitten sekin on vaan pelirahaa. Joo. Mm. Joo, ja siis jos se semmoinen niin kuin, vähän niin kuin tappioiden jahtaaminen on jo aika vaarallinen. Mä sanoisin, että tappioiden jahtaaminen, mä heitän tämmöisellä oikein nyt tämmöisellä maalaiskielellä itselleni tämmöisen, mitä mä ajattelen. Se on vähän sama kuin rapulakalja. Että siinä kohtaa, kun sä näitä tämmöisiä asioita rupeat tekemään, niin pitäisi soida hälytyskellojen, että hei, mä en todellakaan voi jahata mun 2000 euron tappioa nyt hakemalla lisää pelejä tai jotain, koska se aiheuttaa vaan syvempää ongelmaa. Mutta se yleensä niin kun laiminlyödään se tämän kohan niin kun herätys vaan ja jatketaan vaan. Se on aika vaarallinen ilmiö tietyllä tavalla se, että nyt mä saan takaisin sen, mitä mä oon hävinnyt jo. Kyllä se on sitä niin kun ongelmaa ylläpitävä ja vauhdittava ilmiö ehdottomasti. Et jos niitä ajatuksia tulee, niin on tosiaan hyvä sit pysähtyä sen ajatuksen äärelle ja jutella siitä omasta pelaamisesta jonkun kanssa, on se sitten niin kuin oma läheinen tai vaikka peluuri. Eli jotenkin niin kuin tosi varhaisessa vaiheessa, jos huomaa tämän tyyppisiä, että lähtee jahtaamaan niitä tappioita tai valehtelee vaikka läheiselle oman pelaamisen määrästä tai kokee syyllisyyttä ja häpeää siitä pelaamisesta tai jos käyttää lainarahaa pelaamiseen tai käyttää pelaamiseen jotain sellaista rahaa, joka on tarkoitettu johonkin muuhun. Tai että jatkuvasti pitää pelata enemmän, jotta saa sen saman niin kuin mielihyvän siitä pelaamisesta. Niin nämä on kaikki sellaisia hälytysmerkkejä joiden pitäisi, niin kuin, joita olisi hyvä tarkkailla. Meillä on kuitenkin ihmisillä ihan niin kuin luontainen tarve esimerkiksi, tai se on hyvin inhimillistä, että pelaajathan helposti muistaa ne omat voittonsa ja unohtaa häviönsä. Ja suurimmalle osalle ihmisistä, jotka pelaa rahapelejä, niin jos pistäisi niin kuin vaikka 3 viikkoa tai kuukauden, riippuen vähän nyt omasta pelaamisestaan, niin ylös niitä voittoja ja tappioita, niin aika monelle tulisi niin kuin yllätyksenä se, että kuinka paljon häviää, koska se on kuitenkin sitä, että se on niin kuin rahapelaamisen ansaintalogiikan, se perustuu siihen, että riittävän moni häviää riittävästi rahaa. Ja mitä enemmän sä pelaat, ja varsinkin tietenkin vielä sit tämmöiset niin kuin puhtaat onnenpelit, joissa ei ole sellaista niin kuin taitoelementtiä laisinkaan, niin mitä enemmän pelaat, sitä varmemmin sä häviit, ja sitä enemmän sä häviit. Ja se tekisi aika monelle hyvää, vaikka ei mitään varsinaista rahapeliongelmaa olisikaan, niin vähän tarkastella, että kuinka paljon, mikä se oma kulutus oikeasti sitten on. Se voi olla aika yllättävää. Joo. Sellainen asia, mitä mä oon itse paljon miettinyt, tuolla tulee hirveästi kysymyksiä, mutta mä en pysty kaikkia tietenkään ottaa. Paljon kysytään. Esimerkiksi tämmöinen, Inka, oletko kuullut Gamban-sovelluksesta? Joo, kyllä. Minkälainen se on? Ja mitä? Mä tiedän kanssa, mutta jos... Joo, näitä on siis erilaisia niin kuin esto-ohjelmia, sovelluksia, joita voi asentaa koneelle ja puhelimeen, jotka estää sitten sen niin kuin nettisivuille niin kuin pelaamisen pääsyn netissä.
Pelurin nettisivut löytyy listaa niistä. Niitä on osa on maksullisia ja osa on ilmaisia. Pääsääntöisesti ne toimii kohtuullisen hyvin, mutta jonkun verran on niin kuin haasteita, että joku ohjelma ei esimerkiksi toimi vaikka tietyllä käyttöjärjestelmällä kunnolla tai sitten ne pystyy kiertämään tai muuta. Mutta kyllä ehdottomasti ne on hyviä ja toimivia, etenkin sellaisessa tilanteessa, jossa on jo se oma motivaatio sen pelaamisen lopettamiseen. Ne on tosi hyviä tavallaan sellaisia tukivälineitä itselle silloin, kun on tehnyt päätöksen lopettaa sen pelaamisen. Et ehdottomasti suosittelen ja tosiaan käykää vaikka sieltä Pelurin nettisivuilta katsomassa, että mitä muita niitä on. Sitten aivan, mun mielestä aivan loistava kysymys. Mr. Jeffi kysyy, kuinka iso osa Pelurin asiakkaista tulee pokeri- tai vedonlyöntiammattilaisista, jossa on niin sanottu taitoelementti? Tosi pieni osuus. Ne on ihan muutamaa prosenttia. Et valtaosa meidän asiakkaista tulee raha-automaattipeleistä sekä netissä että kivijalassa ja sitten kasinopeleistä. Et se on ihan, se on ollut koko Pelurin historian ajan raha-automaattipelit on ollut se ykkönen. Et toissa vuoteen saakka ne kivijalka-automaatit oli se aina se ensisijainen peliongelmia aiheuttava pelimuoto. Et nyt on netin ja nyt tietenkin viime vuoden se nyt on vähän hankala tehdä sit kovin pitkälle viety johtopäätöksiä viime vuodesta, kun ne automaatit tuli ison osan vuodesta kiinni, niin nyt sit vielä selkeämmin oli noin netin raha-automaattipelit. Mutta kyllä ne niin kuin merkittävä osa tulee sieltä tämmöisistä niin kuin korkean riskin nopeatahtisista onnenpeleistä. Joo. NS englanninkielellä slots. Joo, juuri näin. Ja casino games. Mutta toki siis se, niinku, jos tarkastellaan kansainvälisesti, niin urheiluvedon lyönti on huomattavasti merkittävämpi ongelma kuin vaikka mitä pelurin tilastoissa. Niin kuin kansainvälisesti, vaikka jossain, voisi kuvitella, että jossain Briteissä vaikka, niin joku urheilun betsaaminen on aika hurja iso osuus. Mutta Suomessa ei välttämättä näy siellä teidän palvelussa. Siis että jonkun verran totta kai näkyy. Joo. Ja se voi olla niin kuin jälleen kerran sit osa sitä peliongelmaa, että pelataan, mutta et jos tarkastellaan niin kuin ensisijaisia ongelmien aiheuttajia, niin ne tulee sieltä automaattipeleistä, mutta siinä saattaa olla rinnalla sit sitä vedonlyöntiä. Ja kyllä meillä esimerkiksi tuolla meidän tieto- ja tukipiste.tiltissä näkyy selkeästi sitä yhä enemmän koko aika sitä vedonlyöntiä, että etenkin nuoria miehiä. Ja sitten siellä on paljon sellaista, jossa sitä vedonlyöntiä tehdään hyvin samantyyppisesti kuin onnenpelaa, että ei oikeastaan edes tiedetä koko lajista mitään. Että sitten se käytännössä sit se, ikään kuin se taitoelementti katoaa siitä totaalisesti, ja sitten se onkin enemmän samanlaista kuin onnenpelaaminen. Jos sä lyöt vetoa sellaisesta kohteesta, josta sä et ymmärrä yhtään mitään, niin sitten se helposti menee aika onnenpeliksi. Mutta kyllä tätä näkyy, ja kyllä tämä on niin sellainen, mihin varmasti tulevaisuudessa on hyvä kiinnittää entistä enemmän huomiota. Täällä joku kysyy, että kun puhuttiin peliongelman vaikutuksesta aivojen mekanismeihin, niin onko tämä asia, mikä palautuu pelaamisen loputta, vai voiko peliongelmainen enää edes saada vastaavaa mielihyvää muusta kuin pelaamisesta? Toi onkin hyvä kysymys. Mä voisin itse vastata lyhyesti, sä voit sitten vastaa, mutta siis tämä perustuu niin kuin taas terapia-alaan. Et kyllähän ihminen voi toipua pelaamisesta tosi hyvin, mutta se iso mutta tai hyvä juttu on se, että se pitää lopettaa kokonaan. Eli tämä on semmoinen asia, missä on valtava vaikea toteuttaa enää jatkossa semmoista, no minä maltillisesti pelailen. Tämä perustuu niin kuin minulla tähän, mitä on tuossa ammatissa törmännyt, että hyvin vaikea on, että ne repsahdukset on niin kuin se valtava riski. Ja aina kun repsahtaa pitemmän tauon jälkeen, niin se jotenkin se häpeän ja syyllisyyden määrä on niin kuin multiploitunut siinä välissä, että silleen aika iso on se päätöksen oltava, että nyt mä en enää ikinä pelaa. Joo, kyllä siis ehdottomasti ensinnäkin just se, että on tosi tärkeä muistaa se, että sit peliongelmasta toivotaan ja voi toipua, ja me nähdään sitä niin kuin meidän työssä onneksi, vaikka me nähdään niitä niin kuin rankkojakin asioita, niin me nähdään onneksi myös niitä, että sitten peliongelmassa toivotaan ja saadaan niin kuin oma hyvinvointi lisääntyy ja pelaaminen loppuu.
loppuu, että se toipuminen on mahdollista ja sitä toivoa on aina, mutta toki se niin kuin riski ja alttius on aina sit erilainen. Kyllä. Jonkun verran sellaisia on saattanut nähdä, jotka sitten, että on lopetettu ne niin kuin haitallisimmat pelimuodot, ja, mutta ei ihan kokonaan rahapelaamista, mutta ei se on vaikea tasapainoilla sit toisaalta sen, sen kanssa, ja etenkin kun me eletään ympäristössä, puhutaan me sitten kaupoista, kioskeista tai netistä, että jossa sitä niin tavallaan triggereitä on joka paikassa. Kyllä. Täällä tulee, otetaan oikein hankala kysymys tuosta. No. Seppo kysyy, että Inkalla alan ammattilaisena onko mielipidettä monopoli versus lisenssijärjestelmä? No niin. Helpon pistit. Tämä ei ole mielipide. Jos me tarkastellaan tutkimuksellisesti, niin ei ole olemassa sellaista tutkimusnäyttöä, joka näyttäisi, että monopoli- tai lisenssijärjestelmä jompikumpi olisi niin kuin ehdottomasti parempi. Tai että monopoli suojaisi paremmin rahapeliongelmilta kuin lisenssijärjestelmä tai toistepäin. Eli keskeisempää kuin se niin kuin varsinainen niin kuin monopoli tai lisenssi tai niiden yhdistelmä, niin keskeisempää on se, että miten sitä rahapelaamista säännellään, ohjataan ja valvotaan yhteiskunnassa. Ja vaikka meillä on monopolijärjestelmä, niin meillähän perinteisesti on säännelty rahapelaamista hirmu löyhästi. Toki siis sanottakoon, että viimeisen parin vuoden aikana on tapahtunut positiivista muutosta tässä. Mutta se keskeisempää kuin se, että kummalla tavalla, onko meillä monopoli- vai lisenssijärjestelmä, että miten sitä niin kuin, rahapelaamista yhteiskunnassa säädellään, minkälaista lainsäädäntöä on, miten rahapelaamista valvotaan. Eli sekä monopoli- että lisenssijärjestelmä voidaan toteuttaa hyvin tai huonosti tai hyvin huonosti. Et niillä on niin kuin vähän erityyppisiä riskejä, että jos mä mietin, että jotenkin monopolin perusteluna useina käytetään sitä, että on helpompi kontrolloida yhtä toimijaa kuin vaikka 70 toimijaa. Mutta sitten jos me tarkastellaan niin kuin Suomen näkökulmasta, meillä on Veikkaus, jonka vaikutusvalta tai tavallaan niiden tuottojen vaikutusvalta yhteiskunnassa on ihan valtava, joten itse asiassa se kontrollointi onkin aika paljon vaikeampaa. Koska joka kerta, jos me tehokkaasti vähennetään rahapelihaittoja, niin me vähennetään rahapelituottoja. Ja sitä myötä sitten niin kuin joku edunsaaja sieltä kärsii. Tänään esimerkiksi Hesarissa uutisoitiin valtion taideostoista siitä, että me ostetaan kovin vähän taidetta, valtio ostaa kovin vähän taidetta ja jatkossa ehkä vielä vähemmän, koska Veikkauksen tuotot laskee. Ja tämä on tehnyt niin kuin perinteisesti meidän päätöksenteon hirveän vaikeaksi. Juu. Meillä ei olla uskallettu tehdä semmoisia niin kuin rahapelihaittoja ehkäiseviä tehokkaita toimenpiteitä, koska se automaattisesti laskisi niitä tuottoja. Ja sitten taas toisaalta totta se on sekin, että sit jos on valtava määrä erilaisia toimijoita, niin niiden kontrollointi on haastavaa. Ja sitten toki niin kuin, sitten sellainen, mitä nyt käydään sitä keskustelua, että osa käyttää terviä sitten, että jos meillä tulisi lisenssijärjestelmä, niin meillä olisi niin kuin tavallaan villilänsi tai täysin vapaa rahapelaaminen. Eihän se sitä tarkoita. Se tarkoittaisi se, että ne toimijat olisivat sen niin kuin lisenssiehtojen piirissä ja lisenssiehtoja voidaan sitten muokata sen mukaan, että miten paljon halutaan esimerkiksi sitä sääntelyä siihen rahapelaamiseen. Toki siinä on aina se ongelma, että liian tiukkoja lisenssiehtoja ei voi laittaa, koska sit toimijat katsoo, että heidän on järkevämpi toimia lisenssi tavallaan niin kuin markkinan ulkopuolisina toimijoina, koska ne ehdot on liian tiukat. Et se on niin kuin tietynlaista kauhun tasapainoa jotenkin kaiken aikaa. Niin tämmöinen sosiologin vastaus, että et saanut vastausta ollenkaan. Et toisaalta ja toisaalta. Toisaalta. Tämä on tämmöinen asia, että mikä joku sanoo mulle, joku katsoja, että ihminen aina haluaa niin kun, tämmöisiä uhkajuttuja vähän. Ja et kun, jos ajatellaan, että niitä niin kun on oltava, niin sitten se ajattelu on siinä, että no miten me tehdään sitä mahdollisimman hallittua ja että ei ajata ongelmia. Mun mielestä se vähän silleen niin kun pakko ajatella, koska
varmaan aika kaukana on semmoinen laki, että kielletään uhkapelaaminen. Joo, ei varmaan se ole ihan mahdollistakaan, mutta niin. Ja varmasti ei päästisi, ideaalitilanne ei. Olisi tietenkin semmoinen, että meillä ei ole rahapelihaittoja ollenkaan, mutta ei se kovin realistinen just tilanne ole. Niin. Mutta niin kuin sekä inhimillisesti että taloudellisesti on huomattavasti kestävämpää ehkäistä haittoja ennalta, kyllä, kuin korjata niitä jälkeenpäin. Ja sillä sitten, että minkälainen niin kuin rahapelien saatavuus ja näkyvyys meillä esimerkiksi on, niin sillä on merkitystä siihen, että kuinka paljon meillä on niitä peliongelmia. Meillä, niin kuin tässä jo moneen kertaan on sanonut, niin meillä on ollut hyvin paljon saatavuutta ja näkyvyyttä rahapeleillä. Eli, ja sillä on varmasti vaikutus niihin ongelmiin. Semmoinen, no sitten tämä on minun oma kysymys. Miten on mahdollista, että meidän valtiossa on monopoli ja siis poliisin sivuilla lukee, että vain Veikkaus saa mainostaa suomalaisille? Miten se on mahdollista, että meillä on sadoittain ulkomaalaisia kasinoita, joilla on suomenkieliset sivustot ja ne mainostaa suomalaisten striimaajien julkisten kautta suomenkieliselle yleisölle suomeksi? Miten se on mahdollista, että se on mahdollista tapahtua? Varsinaisesti se, että tarjoaa rahapelejä, että on esimerkiksi suomenkieliset nettisivustot tai muut, niin sehän ei ole laitonta. Ja suomalainen saa pelata niin kuin myös muita kuin monopoliyhtiön pelejä. Eli se ei ole varsinaisesti niin kuin laitonta toimintaa, se, että järjestää niitä rahapelejä, vaikka ne olisi kuinka suomen kielellä. Toki siis vain Veikkaus saa mainostaa niin kuin Manner-Suomessa. Manner-Suomessa. Mutta se on tosi vaikeaa se puuttuminen tämän tyyppiseen. Jos me mietitään vaikka minkä tyyppistä markkinointia vaikka somessa on, niin se on usein piilotettu tavallaan niin, että se ei ole näytä mainokselta. Siinä vaan joku pelailee vähän ja sitten on joku, joo, linkki jonnekin. Ja tähän on ollut perinteisesti hirveän vaikea puuttua. Et nythän, joo, meillä on tulossa uusi arpajaislaki, joka näillä näkymin on syyskuussa sitten eduskunnan käsittelyssä, ja siellä esimerkiksi tiukennetaan näitä arpajaislain kohtia, jotka liittyy sitten monopolin ulkopuoliseen pelaamiseen, että siellä on esimerkiksi tulossa mahdollisesti, toki se ei ole siis ollut vielä eduskunnan käsittelyssä, mutta siinä hallituksen esityksessä on niin, että on tulossa maksuliikenne-estoja niille yhtiöille, jotka aktiivisesti markkinoi Suomessa. Eli se rahaliikenne voidaan estää näille toimijoille, joo, jotka markkinoi täällä. Ja sitten sen lisäksi tämä tämmöinen niinku uhkasakkokäytäntö, joka on aikaisemmin koskenut vaan niinku tätä pelitarjoajia ja sitten tämmöisiä yhteisöjä, niin se tulee laajenemaan sitten myös yksityishenkilöihin. Eli semmoinen vaikka striimaaja, joka selkeästi markkinointitarkoituksessa tai elinkeinon harjoittamisen tarkoituksessa mainostaa tai tuo tarjolle pelattavaksi pelejä, niin he voidaan asettaa sitten uhkasakko. Joo. Mutta on ollut hirveän vaikea, siis kun puhutaan toiminnasta, joka ei ole niin kuin tavallaan kansallisvaltion rajojen sisällä tietyllä tapaa, että ne yhtiöt on sitten niin kuin Maltalta käsin usein tai jostain muualta, niin niihin on Suomen lainsäädännön näkökulmasta kauhean vaikea puuttuu, ja me tarvittaisiin sen takia niin kuin EU-tasosta lainsäädäntöä esimerkiksi tähän. Et sama, että esimerkiksi on vaikea puuttua tällä hetkellä, sanotaan vaikka jotkut tämmöiset Discovery Channelit ja muut vastaavat, niin nehän on usein, joka ikinen mainoskatko on täynnä sitten rahapeliyhtiöiden, nettikasinoiden mainoksia. Joo. Et ne valmiudet niin kuin jossain määrin paranee, mutta että kansallisella lainsäädännöllä on vaikea puuttua globaaleihin ongelmiin. Joo. Toi on niin kuin semmoinen internetin aiheuttama hankaluus, että se puhutaan, kyllä, markkinointi Suomessa, niin siinä on, se on tosi niin kuin hankala. Joo, se markkinointi, se tulee jostain ulkomaiselta firmalta suomalaisen ihmisen kautta, joka mahdollisesti vielä asuu ulkomailla monesti. Niin.
ihan sen takia, että varmasti on näin. Mutta totta kaihan sä niin kuin näet, että se kohdistuu suomenkieliseen väestöön. Ne on myös tuntuu, että tässä eletään semmoisessa vaiheessa, että se on niin kuin hyvin auki, mihin tämä menee. Tietysti tuo lakiesitys, jos se menee läpi, niin muuttaa tosi paljon asioita. Kyllä se ainakin tältä osalta. Että toki se sit vaatii myös aika paljon resursseja, se valvonta. Että sit se, että on niin kuin laki, jossa sanotaan, että on näin, ja sitten ei olekaan resursseja esimerkiksi valvoa sitä ja toimeenpanna niitä, niin sittenhän se on vähän niin kuin tyhjä kirjain. Eli keskeistä olisi sitten myös, että ne resurssit olisi sen valvontaa kohdillaan. Nyt on ollut se, että ei tosiaan ole niin kuin ollut toimivaltuuksia välttämättä puuttua. Ja sitten mä niin kuin ajattelen tätä myös kuluttajansuojan näkökulmasta, että jos me mietitään vaikka somemarkkinointia, niin siellä pitäisi olla näkyvillä selkeästi, jos kyse on kaupallisesta yhteistyöstä. Et jos mulla olisi vaikka suosittu joku blogi tai somekanava siihen kylkeen, ja mä jotain ihania mekkoja siinä sitten esittelisin ja mä olisin saanut ne jostain firmasta. Se pitäisi näkyä siellä selvästi, että se on kaupallinen yhteistyö. Mutta näissähän sitä siellä ei usein näy just sen takia, koska jos se näkyisi siellä selkeästi, niin sitten se olisi helpompi osoittaa arpaislain vastaiseksi toiminnaksi. Eli siinä niin kuin myös tavallaan semmoista kuluttajansuojaa rikotaan kaiken aikaa. Ja sitten jos mietitään vielä se, että niitä sisältöjä, että minkälaisia nämä usein on, niin niissähän esitetään rahapelaaminen äärimmäisen positiivisessa valossa. Voittojen todennäköisyys korostuu. Ne ikään kuin ruokkii sellaista niin kuin pelaajan harhaa niistä voitoista. Joo. Ja sitten se, että se kohderyhmä valitettavan usein on myös alaikäisiä, eli silloin se kohdistuu se rahapelien markkinointi myös alaikäisille. Eli periaatteessa pitäisi merkata jo, niin kun, että tämä on kaupallinen yhteistyö, koska aina jos sä saat, niin kun, jos sä saat rahaa jostain mainostamisesta, niin sä merkkaat sen. Mutta näissä sitä ei ole, koska jos sä laittasit sinne, että kaupallinen yhteistyö Casino X, niin... Toivottavasti tuonne, mistä kasinoi on, niin sitten se muuttuisi niin kuin selkeästi markkinoinniksi Suomeen. Ja se, nyt tässä niin kuin, sä rikot pakosta niin, jompaa kumpaa. Niin, kuin. Niin näin mä, toki siis markkinoinnin lainsäädäntö ei ole mun ydinosaamista, mutta että näin se mun mielestä menee ja se ylipäätään siis, mun mielestä rahapelaamisen markkinointi on aina myös kuluttajansuojakysymys, koska se helposti johtaa harhaan siinä, että mitkä on todennäköisyydet voittaa. Ja ihmisellähän on hirveän vaikea hahmottaa esimerkiksi rahapelaamisen todennäköisyyksiä. Mistähän mä voisin kysyä kaupallinen yhteistyöasia, jos mä kysyisin sitä niin yksityishenkilönä? Hyvä kysymys. Onko se siis, joku... Onko se ihan... siis sen mä tiedän, että se niin kun, ainakin se on niin kun tämmönen näitten tämmöistä niin kun eettistä ohjeistusta, niin. Mutta onko se niin kun lainsäädännön tasoinen? Kilpailu- ja kuluttajavirasto varmaan osaisi sulle muuten vastata. No niin, jos mä voisin... Mä kiinnostaa nimittäin nämä asiat silleen, niin kun mä oon huomannut, että hirveän tärkeää on tässä keskustelussa olla niin kun aika perillä kaikista pykälästä. Niin olisi kiva kysyä sieltäkin, että no mitenkä se merkkaaminen, että mitä, onko se ok ja mitä sitten, jos ei ole merkannut kaupalliseksi yhteistyöksi, mihin se voi johtaa. Mä ajattelin vähän selvitellä näitä asioita. Joo, ja siis arpajaishallinto tietenkin niin kuin omalta osaltaan myös, koska vastaa myös sitten tästä niin kuin laittomasta tarjonnasta ja sen valvonnasta, niin osaisivat todennäköisesti minua paremmin tähän vastata, mutta se on hankalaa ja siis jotenkin meidän nykyinen lainsäädäntö ei riittävällä tavalla ole pystynyt tähän niin kuin puuttumaan tähän tilanteeseen. Joo. Ja se on, me ollaan niin kuin tavallaan vähän keinottomia tämän asian suhteen. Joo. Ja se varmaan on niin kuin se iso juttu on se, että kun maailma on loppupeleissä 10 vuoden aikana on tapahtunut niin paljon. Mä muistan, kun mä olin entisessä työpaikassa, niin joku joskus 10 vuotta sitten sanoi, että hei, netissä on tämmöisiä kasinojuttuja, että sä voit siellä veikata samalla lailla kuin veikkauksella. Sitten mä olin silleen, että mitä? Ihan niin kuin pihalla itse. Ja
Että se oli niin kuin tosi uutta vielä silloin, ja nyt se on ihan arkipäivästynyt. Tämä alusta etenkin on tuolla Jenkeissä on menossa vastaava keskustelu, että siellä on niin kuin tällä hetkellä muutama tämmöinen iso striimaaja, striimaa kasino, ja se herättää ihan valtavasti keskustelua, ja vähän jopa niin kuin mietitään, että no varmaan Twitch tämä alusta joutuu reagoimaan kohta siihen jollain tavalla, koska se on herättänyt niin kuin siellä paljon keskustelua, hyvin samankaltaista kuin täällä, mutta tietysti siellä ei ole tämmöisiä monopoli, vaan se perustuu enemmänkin siihen, että on kielletty jonkun osavaltion laissa se kasinojen mainostaminen tyyli. Se on vähän eri asia, mutta tämä on jotenkin niin paljon muuttunut nyt viime vuosina ihan, että on niin kuin tosi mielenkiintoista. Ja jotenkin oma asia on se, että ennaltaehkäisy on ainut keino loppupeleissä, että varmaan jos me haluttaisiin auttaa niitä kaikkia 100 000 ihmistä, niin pelurissa pitäisi olla vähän enemmän työntekijöitä. Jonnin verran joo ihan. Ja tietenkin sit sen lisäksi pitäisi oikeasti olla sitten ne julkiset palvelut vastata siihen tarpeeseen. Ja se, siellä pitäisi tapahtua aika paljon muutoksia, että se saataisiin toimivaksi se kokonaisuus. Et toki siis ainahan on niin, että nyt jonkun verran niitä ongelmia aina on, ja sitten pitäisi olla niin kuin yhteiskunnan valmis ottamaan koppi niistäkin, mutta et riittävällä tavalla me ei olla pystytty. Mun mielestä me ollaan, voi sanoa ihan suoraan, että me ollaan niin kuin yhteiskuntana epäonnistuttu rahapelihaittojen ehkäisyssä ja pelaajien suojelemisessa. Et siihen on niin valtavan määrä syitä erilaisia, mutta et kyllä me ollaan mun mielestä epäonnistuttu ja kyllä meidän niin kuin pitäisi pystyä parempaan. Vau, miten rohkeasti sanottu. Arvostan tosi paljon tuommoista. Ja näinhän se on. Meille on kehittynyt tämmöinen massiivinen ongelma, joka nyt sitten on jollain tavalla toivottavasti saadaan parempaa haltuun, koska se on niin iso. Ihmiset sanoo mulle monesti, että Ville, sehän on vain 3% se joku määrä ihmisiä, jolla on tämmöinen riski- tai uhkapeliongelma. Vai miten se, ne oikeat, mutta mun mielestä se on hirveän iso määrä tämän kokoisen maa. On, ja sitten tosiaan sit täytyy muistaa, että se on niin kuin siinä, se väestökysely, kun se kysyy, niin se kysyy niin kuin 12 kuukautta, ikään kuin 12 kuukauden sisällä, niin se porukkahan vaihtuu siinä. Tavallaan, että jos tarkastellaan, että koko elämän mitalla, että kuinka paljon on, ja sitten kun palataan siihen, mitä mä tuossa äsken sanoin, että se esimerkiksi ne velkaongelmat saattaa sitten kuormittaa sitä ihmisen elämää siis vuosikymmeniä sen jälkeen. Se ei lähde pois heti. Niin, että se aktiivinen rahapeliongelma on yksi asia, ja sitten se, että kuinka kauan se rahapeliongelma kuormittaa sitä elämää sen niin kuin, se ongelman jälkeen, niin se on sitten vielä toinen asia, ja sitten siihen ne läheiset päälle, niin ei me puhutaan isosta joukosta ihmisiä, ja sitten kun kauhean usein, kun tästä niin kuin Suomessa keskustellaan, niin se tuottaa sitä paljon sitä rahaa siihen hyvään ja tuo yhteiskuntaan niin kuin tuottoja, mutta sitten meillä on vasta alkutekijöissään Suomessa se tutkimus, jos tarkastellaan sitten kansainvälisesti on jonkun verran tutkimuksia tehty tästä niin kuin rahapelien tuotoista ja sitten toisaalta taas yhteiskunnallisista kustannuksista, niin joka paikassa se on ihan selkeää, että ne yhteiskunnalliset kustannukset on hirvittävän paljon suuremmat kuin mitä ne on ne rahapelien tuotot. Että on myös niin kuin kansantaloudellinen kysymys. Kyllä, joo. Mun tekisi mieli tälleen vielä tähän, onko joku moderaattori paikalla? Mä mietin, että semmoinen olisi tähän loppuun kuule mielenkiintoinen, että jos meillä nyt on tuolla joku katsoja, jolla on onko sulla muuten joku asia vielä mielessä, mistä sä et ole saanut puhua? Oi kuule, mulla on aina tosi paljon asioita mielessä, mutta nyt tietenkin raksuttaa tyhjää, mutta musta on siis ehkä niin kuin se, että musta on vaan tosi tärkeää, että tästä puhutaan. Kyllä. Musta on tosi hienoa, että sä oot nostanut tätä, vaikka mä seurasin esimerkiksi sitä sun edellistä aiheesta käytämään keskustelua, että siitä on tulee lunta tupaan välillä, mutta musta on tosi tärkeää, että tästä puhutaan. Ja sit meillä on niin kuin mun mielestä, kun mä tuossa aikaisemmin sanoin, että
että me ollaan niin kuin tietoisesti, historiallisesti rakennettu tätä niin kuin myönteistä rahapelikulttuuria, niin on tärkeää muistaa, että me pystytään myös muuttamaan sitä. Kun se ei ole mitään geneettistä, se ei ole mitään, mihin me ollaan synnytty, vaan se on rakennettu kulttuuri. Se pystytään myös purkamaan. Ja sitä varten meidän pitää tiedostaa se ongelma, meidän pitää puhua siitä. Ja meillä on niin kuin jollain tapaa mun mielestä nyt tosi tärkeä momentum tähän asiaan. Et mä oon itse työskennellyt tämän asian parissa semmoinen 12 vuotta suurin piirtein, ja koskaan tästä ei puhuttu näin paljon. Kyllä. Ja koskaan ihmiset ei ole ollut yhtä tietoisia siitä, että mitä on rahapeliongelmat ja minkälaiset asiat niitä aiheuttaa. Meillä niin kuin kokemusasiantuntijat, jotka on tullut silloin pari vuotta sitten, se oikeastaan niin kuin alkoi, niin on tullut omilla kasvoillaan ja omilla tarinoillaan ulos, niin he on niin kuin konkretisoinut, ne on tuonut sen niin kuin ongelman iholle, ja on oikeasti se on semmoinen asia, joka on muuttanut tätä tilannetta ihan totaalisesti. Ja se vähentää stigmaa, se helpottaa sitä kautta niin kuin avun hakemista, mutta se myös muuttaa sitä kulttuuria. Mutta se tavallaan niin kuin meidän täytyisi vaan, se ei muutu myöskään niin kuin itsestään. Ei niin. Jos me mietitään vaikka tupakointia, miten yleistä se oli vielä vaikka parikymmentä vuotta sitten. Ja sitä pidettiin ihan normaalina. Jos me katsotaan, että mikä on tupakan kulttuurinen asema nyt tänä päivänä, niin se on täysin erilainen. Mutta sen eteen on tehty töitä. Sen eteen on tehty tiukkoja päätöksiä. Sitä ei ole jätetty tupakkayhtiöiden tai kansalaiskeskustelun varaan, vaan sitä on niin kuin ohjattu lainsäädännöllä ja niin kuin rakenteellisilla uudistuksilla. Ja tupakointi on vähentynyt ihan niin kuin valtavasti. Se on mun mielestä niin kuin loistava esimerkki siitä, että me voidaan muuttaa näitä asioita. Kyllä. Ja se muutos alkaa siitä, että me niinku myönnetään, että meillä on tämmöinen ongelma, ja tämä on niinku yhteiskunnallinen ongelma, tämä on kansanterveydellinen ongelma, tämä ei ole yksilöiden ongelma pelkästään. Et yksilöt kantaa ne haitat ja sen taakan, mutta tämä on niinku yhteiskunnallinen ja kansanterveydellinen ongelma. On, niin siis voin puhua itse tästä, niinku tästä omasta mikroyhteisöstä täällä Twitchissä. Niin, mähän aloitin vuosi sitten huhti-toukokuussa tekemään näitä lähetyksiä, eli tässä nyt kestäni jonkun vuoden ja kaksi kuukautta. Mä huomasin heti, että täällä on tämmöinen aihe, mistä ei saa puhua. Ja se on kasinojen mainostaminen ja kasinostriimaat. Eli se, jos niin kuin vähänkään menit sinne päin, niin heti sun kanavalle tulee aika paljon niin kuin vihaista kommenttia. Sitten kuitenkin mä uskaltauduin tuossa viime kesän lopulla, mä pyysin vieraaksi semmoisen nuoren rohkeen miehen tuolta Turusta, joka kertoi omasta, hän on ennen striimannut näitä kasinoja, ja hän kertoi, minkälainen ongelma hänelle tuli siitä niin kuin henkilökohtaisesti. Että hän tuli melkein, niin kuin, tai siis tuli tosi peliriippuvaiseksi, rahatilanne meni huonoksi, haki apua aika hyvissä ajoin, niin kuin ajatellen nyt tätä, mitä sä oot puhunut, miten yleensä tapahtuu, ja lopetti sen. Ja sitten niin silloin mä otin siihen kantaa ekan kerran, ja se aika lailla sitten tuli jo heti sitä, että miten sä vähän niin kuin elää, mene tuota sörkkimään tuota asiaa, että tuo on pyhä asia täällä Twitch-yhteisöissä. Ja sitten mä tein silleen, että mä itse asiassa tutustuin näihin, nehän on kivoja ihmisiä moni, ja ne on erittäin hyviä esiintymää, ja he niin kuin tekee sitä omasta syystään, taloudellinen mukaan, mikä se onkaan, tykkääkö pelata. Ihan hyviä tyyppejä. Sitten tuossa vuodenvaihteessa taas mulle rupesi tulemaan paljon niin kuin katsojilta viestiä, että voisit sä uudelleen ruveta puhumaan tästä. Ja sitten mä vähän niin kuin latailin akkuja siinä pari kuukautta, ja sitten keväällä niin kuin on todenteolla vähän niin kuin viikoittain halunnut tarjota semmoisen mahdollisuuden, missä voi keskustella tästä aiheesta. Ja se hieno juttu siinä on, vaikka se on niin kuin 50-50, että hyvä aihe ja silleen, että elää viitit tuota asiaa, vieläkään puhua, on se, että se, kuitenkin se ihminen tulee kattoon tätä, vaikka se herättäisi ärtymystä, ja se vähän jää muimaan tänne mieleen, että mitäs hittoa, jos tuo onkin vähän oikeassa tuo Ville, ja mitä se Inkakin tuommoisia puhuu, että tässä niin kuin hiljalleen mä uskon siihen, että kun paljon puhuu siitä, niin se alkaa vähän tuomaan, niin kuin, ja moni ihminen sitten. Ja nyt oli jopa semmoinen tilanne, että yksi striimaaja lopetti kasinojen striimaamisen, mistä mä olin erittäin mielissään. Hän laittoi mulle viestiä jossain Twitterissä, että hän lopetti sen, että hänelle tuli niin kuin raja vastaan.
Hän oli striimaajien Lidl, joka... Striimaajien Lidl. Joo, ja tämä oli siis kunnianosoitus molemmille. Kyllä, kyllä. Eli Lidlhän teki tavallaan rohkean teon ja päätti poistaa automaatit kaikki omista tiloistansa. Ja vaikka sitten kyllä. Itse kärsiikin taloudellista tappiota siitä, mutta että päätti, että vastuullisuus on oikeasti tekoja ja ehkä tämä on niin kuin samanlainen. Tosi hieno kuulla ja kyllä se totuushan on välillä vähän kipeä. On. Ja mun mielestä meidän pitää pystyä niistä vaikeista asioista keskustella. Ja kyllä mä niin kuin esimerkiksi mietin sitä, että tämä niin kuin nykyinen, sit jos tarkastellaan sitten tämän Twitchin niin kuin ulkopuolella, niin. Tarkastellaan vaikka Twitteriä tai muuta, niin siellähän sitten se jotenkin on ollut se, käyty enemmän sitten veikkauksesta sitä kyllä. keskustelua. Kyllä, mennään se tässäkin koko ajan. Niin, ja siellä on niin kuin niitä omia, jotenkin omia sellaisia, asioita, joista jotenkin ei haluttaisi keskustella tai josta on vaikea keskustella ja ne koetaan kauhean syyllistävinä, vaikka järjestöjen rahoitus tai korvamerkinnän vaikutukset rahapeliongelmiin tai että mikä niiden suhde on, niin ne koetaan kauhean vaikeina ja syyllistävinä. Mä ymmärrän sen oikein hyvin ja se on ihan niin kuin inhimillistä, mutta siltikin niistä pitää pystyä puhumaan. Mun pitää pystyä puhumaan siitä, että se vaikka pelurin rahoitus ei ole ihan ongelmaton ja ne on niin kuin hankalia kysymyksiä, mutta jos me vaietaan ne, niin me tavallaan mahdollistetaan sen ongelman jatkuminen ja sitten tavallaan sysätään tietyllä tapaa se jälleen kerran niiden yksilöiden taakaksi se ongelma. Hei, on tullut just kysymyksiä tuosta pelurin jutusta, niin kattokaa tämä lähetys ihan alusta, niin Inka puhuu tosi avoimesti siinä alussa tästä rahoituksesta ja veikkauksen. Hän ei yhtään kiertele sitä asiaa, hän on hyvin avoin siitä asiasta, että rahoitus tulee veikkaukselta. Et ihan joo, siinä alussa oli puhetta siitä, niin kuin hänen näistä sidoksista ja tämmöisistä. Joo, ja käykää katsomassa, sieltä löytyy pelurin nettisivujen usein kysytyistä kysymyksistä, löytyy kanssa pohdintaa siitä rahoitusasiasta, eli sieltä voi käydä kanssa katsomassa. Mm. Voi vielä laittaa, mä ajattelin esimerkiksi 10 minuuttia, mä haluan kysyä joo. Inkalta, ja sitten jos haluan hyvän kyssärin vielä laittaa, ei mitään hirveän pitkää, mä huomasin, että siellä on spammattu jotain yhtä pitkää kysymystä paljon, mutta kun semmoinen on hirveän hankala ottaa tämmöisessä live-haastattelussa, jossa on lapsuutta ja aikuisuutta ja kaikkea, niin mielellään semmoisia yhden lauseen kysymyksiä. Ja Inka, sit mä saa 10 lauseen vastaus. Mä haluaisin sulta kysyä, että sitten meidän katsojan nyt joku tuolla on, että mä tarviin apua, niin mitä sen kannattaisi tehdä ihan ensimmäisenä niin kuin pelurin suhteen tai terveydenhuollon suhteen? Joku katsoja, nyt tuolla on varmasti joku katsoja, kellä on ongelma ja useita, niin mitä kannattaisi tehdä? No ihan ensimmäinen voi olla se, että pelurin auttava puhelin on tälläkin hetkellä auki, eli ottaa puhelimen käteen ja soittaa 0800 101 01. Ja sieltä löytyy ammattilainen, jonka kanssa voi pohtia sitä omaa pelaamistaan. Mm. Voi miettiä, että onko se ongelmallista, voi miettiä, että minkälaisia tavoitteita sen suhteen on. Eli hirveän usein sitten, että jos sen asian kanssa jää yksin, niin se kasvaa isommaksi ja se kasvattaa sitä häpeätä ja se vaikeutuu koko ajan se niin kuin asiasta puhuminen. Keskeistä olisi puhua siitä jonkun kanssa. Käydä keskustelua, käydä yhteistä pohdintaa. Se voi olla läheinen, se voi olla ammattilainen. Peluri on hyvä paikka lähteä. Eli siellä on kuitenkin aina ammattilainen vastaamassa ja yhdessä voi sitten miettiä, että miten tästä eteenpäin. Ja sitä ei tarvitse ollenkaan jännittää. Se on anonyymiä, ei tarvitse pelätä, että tunnistetaan tai joku saa tietää, että voi toimia täysin nimettömänä maksuttomasti. Eli sinne ehdottomasti. Ja sitten yksi voi olla semmoinen, että vaikka Päihdelinkistä löytyy Hertta ja Valtti keskustelupalstat. Valtti on pelaajille ja Hertta on läheisille. Siellä voi käydä katsomassa, minkälaisia keskusteluja muut pelaajat on käynyt, miten he on kertonut. Joskus se voi auttaa siihen oman ongelman peilaamiseen se, että kuulee niitä muiden tarinoita, muiden kokemuksia. Mutta ehkä se keskeisin on se, että ei jää yksin sen ongelman kanssa. Joo.
Sitten tuli tämmöinen kysymys. Inka, kuinka tyypillisesti rahapeliongelmaisilla on muitakin ongelmia, jotka ovat voineet edesauttaa rahapeliongelman kehittymistä ja syntymistä? Todella usein. Siis todella usein. Eli kyllä sekä meillä peluurissa että väestötasolla noissa tutkimuksissa on ihan selkeästi näkyy, että erilaiset mielenterveyden ongelmat, masennus, ahdistus, tämän tyyppiset on hyvin yleisiä ongelmallisesti pelaavilla. Ne voi olla sekä syy että seuraus. Se voi olla joskus vähän vaikentaakin, että onko masennus ollut ennen rahapeliongelmaa vai sen jälkeen vai millä tavalla ne kietoutuu. Sitten on tietenkin niitä taloudellisia ongelmia, päihdeongelmat, muut riippuvuudet on kohtuullisen yleisiä. Näkyy jonkun verran esimerkiksi sitä, että on ollut esimerkiksi alkoholiriippuvuutta, josta on toivottu, ja sitten se onkin niin kuin korvautunut vaikka rahapeliriippuvuudella. Eli on hyvin, hyvin tyypillistä tämän tyyppiset muut ongelmat. Joo. Oletko lukenut Inka Veikkausgratian? Mulla on se kesken vielä. Suurimmaksi osaksi olen lukenut, mutta en ihan kokonaan. Se herättää kokonaan paljon keskustelua. Ja siis siinä on tosi paljon niin kuin tärkeitä pointteja. Ihan kaikesta en ole samaa mieltä, ja joissain kohdissa on ehkä mutkia oijettu tarpeettomasti, mutta siis se ikään kuin se ydin siitä että niin kuin, meidän rahapelijärjestelmä on aikamoisessa kriisissä ja meillä niin kuin se valtio-omisteinen rahapeliyhtiö, niin sen valta on kasvanut liian suureksi ja että ehkä siellä on se sama viesti kuin mitä mä tuossa aikaisemmin sanoin, että me ollaan yhteiskuntana epäonnistuttu rahapeliongelman ehkäisyssä ja vähentämisessä, ja se omalta osaltaan purkaa niitä syitä siitä, että miten se on niin kuin historiallisestikin päästänyt. Toki se niin kuin aika paljon jotenkin purkaa sitä viimeisen parin vuoden aikana käytyä keskustelua että silleen siinä ei kauheasti välttämättä itselle ole uutta, kun on ollut siinä keskustelussa mukana, mutta joo, se on kyllä, ja se on selkeästi Twitterissä seuraa, niin se on ollut tosi monelle silmiä avaava kokemus. Joo. Kokemus sillä tavalla, että jotenkin hahmottanut tämän meidän rahapelijärjestelmän. Ehkä siinä niin kuin sanoin, että on välillä vähän mutkat vedetty suoriksi ja yksinkertaistettu asioita, ja siinä on ihan kaikki, siinä ei ole niin kuin päässyt ääneen, jotka siinä keskusteluun on osallistuneet, ja se, mikä ehkä itseäni eniten harmitti, oli se, että sieltä puuttui niin kuin pelaajien oma ääni. Joo. Eli siellä ei ollut sitten niitä ongelmallisesti pelaavia mukana, mutta kunhan saa sen kokonaan luettua, mä yhä vaan odotan niitä hiljaisia kesäkeskiviikkoja, mä saan sen loppuun, niin sitten hienovaraisempaa analyysiä sen Joo. jälkeen. Mitähän vielä? Joku kysyy, että miksi peluuriin on niin pitkä jonotusaika? Päivystyspuhelimeen ei ole pitkää. Toki siis aina välillä on tilanteita, totta kai, että meillä on ruuhka-aikoina 2 linjaa auki, ja välillä voi joutua jonottaa sinne, mutta pelipoikkiohjelmaan on 5 kuukauden jono. Ja se on siis se on silleen todella harmillista, ja meillä on viimeisen parin vuoden aikana tullut 2 terapeuttia lisää tekemään sitä, ja yhä useampi ihminen sen menee niin kuin vuodessa läpi, että se on noin viime vuonna sen suoritti 250 ihmistä, mutta Joo. se jono tuntuu olevan vakio. Me ei olla edes uskallettu sitä markkinoida, koska se jono on niin pitkä. Mä luulen, että se osittain johtuu siitä, että se ikään kuin paikkaa niitä hyvinvointiyhteiskunnan palveluiden aukkoja, eli kun monessa paikkaa on vaikea saada sitä apua, niin sitten tämä on tämmöinen niin kuin kohtuullisen matalan kynnyksen palvelu, ja sitten siinä on tietenkin se anonymiteetti, mitä ehkä vaikka kunnan palveluissa ei ole mahdollista toteuttaa. Joo, se on iso juttu monelle, ettei tarvitse sillä omalla nimellä esiintyen. Joo. Eli te tarvitsette sen verran vielä, että lisää terapeuttia, lisää apua. Niin mä en tiedä, kuinka jotenkin
totta kai se aina niin kuin jonkun verran auttaa, mutta kyllä mä niin kuin haluaisin sen sijaan, niin kuin, että me käytäisiin aidosti keskustelua siitä, että ne julkiset palvelut toimivat ja ihmiset saisivat, että nämä on niin kuin hyvä täydentävä palvelumuoto, palvelumuoto tämän tyyppiset, mutta että ei voi niin kuin jäädä meidän järjestöjen hartioille. Juuri näin. Ja sitten, joo, niin kuin, joo. Ne pelihaittapalvelut. Ja se, mitä jokainen voi itse tehdä, on puhua omille tuttavilleen, kenenkä tietää pelaavan vaikka paljon, että hei, mä oon vähän huolissaan tuosta sun pelaamisesta, että kannattaisiko miettiä. Ja minä voin täällä Twitchissä puhua siitä isommalle yleisölle, mikä on tosi hieno mahdollisuus. Joo. Kyllä, ja sehän on, siis se on semmoinen hyvin piilossa oleva ongelma. Sitä on tosi vaikea niin kuin tunnistaa edes ammattilaisen, ja sen takia meillähän niin kuin jokseenkin hyvin, en sano, että täydellisesti, mutta jokseenkin hyvin toimii jo, niin kuin, palveluissa esimerkiksi alkoholin käytöstä kysyminen, mutta rahapelaamista ei kyllä sote-palveluissa juurikaan kysytä, että siinä olisi myös niin kuin, sillä puolella paljon tehtävää, mutta myös sitten niiltä omilta läheisiltä että hirveän usein kuulee sitä, että kun läheiselle on paljastunut se rahapeliongelma, niin se on tullut aivan puskista. Että he ei ole osannut yhtään aavista. He ovat saattanut ajatella, että puoliso pettää tai että on jotain niin kuin tämän tyyppisiä asioita ja rahapelaaminen ei ole tullut mieleenkään. Kyllä. Siinä on vielä. Sen takia siitä olisi tärkeä puhua ja se helpottaa aina sen niin kuin, jokaisen kohdalla sitä ongelman tai sitä asian hahmottamista ja vähentää sitä häpeää ja niin kuin selkeästi helpottaa tilannetta. Joo. Ja sitten syksyllä mä voin joskus seurata tämän lakimuutoksen etenemistä. Joo. Eikö se mene vähän silleen, että ei voi olla tarkkaa päivää, että milloin se käsittää? Joo, se voi vaihtua vielä, mutta et näillä näkyvin se on niin kuin syysistuntokauden alussa, eli siinä syyskuun alkupuolella pitäisi olla eduskunnan käsittelyssä, eli siellä on paljon niin kuin hyviä uudistuksia, eli esimerkiksi pakollisen tunnistautumisen tulo niin kuin kaikkeen rahapelaamiseen, mikä mahdollistaa esimerkiksi sen, että pelaaminen tunnistautumattomana ei ole enää mahdollista, mikä tarkoittaa se, että jos ei ole sitä veikkaustiliä, niin sitten ei pysty pelaamaan veikkauksen pelejä, eli itseltään tavallaan pystyy ottamaan pelikiellon. Valitettavasti ei täysin pysyvää pelikieltoa, mutta kuitenkin. Paljon siinäkin olisi vielä tehtävää, mutta kyllä se on niin kuin askel parempaan suuntaan. Et nythän ne hajasijoitetut automaatit tuli tunnistautumisen piiriin, eli niitä ei voi pelata enää tunnistautumattomana, ja itse asiassa hetken huomenna tai yli huomenna se tunnistautuminen tulee sitten myös pelisalien automaatteihin. Joo, no niin. Se on iso juttu. Sitten pystyy ottamaan pelikiellon itsellensä niihin. Joo. No hei. Kiitos tosi paljon, kun kävit. No niin. Hei, sanokaa katsojat, heittikää pari terveistä Inkalle vielä, niin mä luen tästä ääneen. Miltä kuulosti tämmöistä Twitchissä ensimmäistä kertaa esiintyvää Inkaa kuunnella? Kiitos. Nonni. Sydänhymiöitä tuli paljon. Takaisin. Kiitos Inka asiallisesta faktapitoisesta setistä. Oli huippusetti, hyvältä kuulosti. Tämä oli loistavaa, lisää näitä. Moikka Inka, mahtavaa, että pääsit tulemaan. Zoom-luento, throwback. Kiitti Inka, mukava oli kuunnella ammattilaisen ajatuksia aiheesta. Inkalle kiitoksia. No kyllä vaan keskustelu. Kyllä nyt lämmittää. Sä ehkä tulemaan uudelleen syksyllä. Mielellään tulee. Tämä oli oikein mukavaa. Ja aika meni ihan hirveän nopeasti ja varmasti ei monta asiaa unohtu kokonaan sanoa. On tämä aika mittava keskustelu kuitenkin jo. Ja keskustelu jatkukoon. Onneksi keskustelu aiheesta varmasti jatkuu erilaisilla foorumeilla ja hyvä niin. Kyllä. Kyllä. Mut hei, ihan mahtavaa, että pääsin tulemaan. No niin. Kiitos kutsusta. Moi moi ja hyvää keskiviikko-iltapäivää. Samoin. Moi moi.